that bitch down. Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa nelisedän postinurkkaan. Minulla on tässä useampi kirje nauhoiteltavana, koska olen ollut tyhmä ja mennyt lupaamaan, että jokainen kirja on videon arvoinen, niinpä minäkään jokaisen kirjeen omalle videolle, niin mitkä tulevat samalle päivälle teille kaikki ulos päivä ennen joulua pyrin, eli tänään 23.12. saamaan teille 3 näitä ulos. Mutta aloitetaanpas ensimmäisestä kirjeestä. Hienoa. Täällä vähän laittaa lisää taustavaloa. Noin. Näette myös takana mun lakananvaihto-operaation kesken. Eli osoite, tarkenna kamera, sitten saatte osoitteen niillä, joilla se ei ole vielä, ja sehän löytyy myös kuvauksesta, niin. Aloitetaanpas. Minä olen nämä avannut ennakkoon. Tässä kun, joo, mä oikein olikin pieni kirja. Katsotaanpas. Iso kirjakuori, mutta pieni posti. Original by Sokos Hotel. Okei. Käydäänpäs läpi. Täällä ei ollutkaan muuta kuin tämä kirja. Kokeillaanpas. Sitten näyttää Sokos Hotellin paperilla olevan kirjoitettu. Sori jos kiiltää vähän, se johtuu ihan siitä, että mä jätän ylemmän kaikki valot tänne päälle. Moi nelisetä. Nelisetä kirjoitetaan väliviivalla. Neliviivaväli. Pientä äidinkieli oppii. Olen juuri avannut oman kanavani ja suunnitellut erilaisia sarjoja, mutta minulla on ongelma OBS-kuvausohjelman kanssa. Kun yritän kuvata videoita, Minecrafti lagaa niin paljon, että en voi kautta halua kuvata sitä. Nauhoitusohjelmahan vie konetehoa, siksi minäkin olen joutunut laittamaan uuden koneen ja joudun kohta laittamaan taas uuden. Teekö pari vuotta vanha. Mutta, siis sä tarvit aika paljon nauhoittamisen tehoa. Sä voit tietenkin myös vaihtaa kodeekkiä, sun muita kokeilla eri kodeekit, vähän rasittaa vähän eri tavalla. Prosessori ja muistit tietenkin pitää olla hyvät ja kaikki tällaiset. Konehan syö muistia aivan valtaisat määrät. Olen tosi pahoillani siitä, että kaikilla koneilla et sä pysty vaan nappia painamalla nauhoittamaan. Sun pitää säätää eri kodekkien kanssa. Ja mähän itse käytän DxStorya, mikä on huomattavasti vielä raskampi ohjelma. Mutta mä pystyn siinä säätämään kodekit, kaikki äänikodekit, kaikki. Niin mä pystyn nauhoittamaan yllättävän pieniä videoita. Ja mä toivon, että nämä muuten tulee niin hyvällä laadulla, että mä kelputan itse nämä videot. Mä en ole muuten yhtään katsonut, millä laadulla nämä tulee. Ups, mutta toivottavasti nämä on hyvällä laadulla sillä tavalla, että mä kehtan nämä julkaista. En tiedä, miten sen asetuksia muuttaisin tai mitä edes tekisin. Mä itse käytän OBS:ää vain V-login tekemiseen ja live-striimaamiseen, joten mä en osaa auttaa. Ikävä kyllä suotan OBS:n kanssa, koska mä käytän itse DxStorya. Se on maksullinen ohjelma, mutta sinällänsä se on parempi, koska mä pystyn käyttämään sitä vähän eri tavalla. Mistä hankit oman mikrofoninsi ja paljon se maksoi? Mä ostin oman mikrofonini amazon.uk.com ja se oli noin 60 euroa. Mun mikki on Behringer C1U. Mä koitan muistaa laittaa sen tämän videon kuvaukseen. Jos en muista laittaa, niin kommentoihan Moksu the Playeri sinne. Kanavan nimi. Moksu the Player. Mäpä myös koitan laittaa ton kanavan tonne kuvaukseen. Jos en muista, niin muistuttakaa. Mutta tämä oli ensimmäinen kirjeposti. Tämä siis tulee viimeistä jouluaattona. Mutta näin mä vastasin parhaani mukaan kyselyihin. Kirjekuoressa ei ole mitään muuta. Okei, ensimmäinen posti käyty. Ja lisäähän tulee tässä tälle päivälle. Tai jopa huomisena lisää. Mutta näin eli varmasti toivottaa Moksu the Playerille mahtava päivän jatko. Toivottavasti sinä saat ne nauhoituksesi kuntoon ja pääset tekemään kunnolla YouTube-videoita. Nelisetä toivottaa Moksulle kiitoksia posteista. Nyt se on moikka moi Moksu the Player!